Thank you.
otin kato tuossa vähän maaliin, että olisi vaihtunut, mutta ei vaihtunut meidän kunniakierroksella vielä. Niin, kato, kun se on tossa se lukulaite, tossa portilla. Vähän harveliinkin. Mä katsoin, kello, että oli 10 tuli, mutta ei, tosiaan oli kello oli tuolla, kun se otin siinä, mutta ei. Sitten oli kunniakierros. Joo. Oli pahasti kulunut. Niin, ja toi helvetin pöly on paha. Siellä on terapipatti reikki. Nyt on muuten Kari keskeyttänyt. Näetkö sä pajariin missään? En kertaakaan. Kyllä ne kertais jotain pahvipätkiä ottaa pois sieltä, jos merkkas vettiin uudistaa. Joo. Niin, katso tuolle varmaan, jos siellä on niin kova pöly, niin se on noille. Pöly, kun sulla on jumala, onks nää kamerat vai valot? Kamerat, kato, kun tääkin sitä alle 2 tuntia akkuun, niin käy toisen sitten puolivälin jälkeen. Joo. Siellä on sellaista soratietä, niin joo, tulee sellaista pattia, kun on soraa pohjalla ja joo, terävää reunaa siinä. Pysytkö pystys koko reissi? 2 kertaa kaudun samassa kohtaa samassa mäessä. Joo. Ei heti usko. Lippumiehen kohdalla vähän niin kivimäki siinä. Joo, kyllä se jakso ajaa. Ei uskonut.